No morjesta. Tässä videossa on tarkoitus puhua märäntyvästä materiaalista veneiden rakenteissa, eli vanerista. Käydään läpi, että minkä takia sitä on käytetty ja miksi sitä käytetään edelleen. Ja sitten puhutaan myös vähän, että mitä parempi vaihtoehto nykyisen tilalle löytyy. Ja tehdään myös muutama testi. Eli veneiden rakenteissa hyvin usein, lähes aina käytetään jonkunnäköistä kerrosrakennetta, eli sandwich-rakennetta. Kerrosrakenteella tarkoitan tämmöistä rakennetta, missä on keskellä ydinaine, minkä molemmille puolelle laminoidaan sitten lasikuitu. Kerrosrakenteen ydinaineena voidaan käyttää monia erilaisia materiaaleja, mutta ehdottomasti yleisin, mitä on käytetty koskaan ja käytetään vieläkin, on puu, eli usein vaneri. Kerrosrakenteen avulla saadaan helposti luotu rakenteeseen paljon paksuutta lisää, mikä taas lisää automaattisesti sen jäykkyyttä todella paljon paremmaksi. Ja oikeanlaisten ydinaineiden kanssa sitä paksuutta saadaan kasvoitettua niin, että se ei tule hirveän paljon painoa lisää siihen rakenteeseen. Yleisin kohde veneessä, missä sandwich-rakennet käytetään, on veneen peräpeili, mihin tulee moottori kiinni ja koko moottorin työntövoima ohjataan tuohon veneen peräpeiliin, eikä sen täytyy olla jäykkä. Vähän kookkaamisveneessä usein sandwich-rakennet on käytetty myös veneen rungoissa ja kannessa, ja siellä ydinaine on yleensä ollut balsa, mikä on hyvinkin kevyt puumateriaali. Veneen runkokuoren, kannen ja peräpeilin lisäksi todella usein kerrosrakennet käytetään veneen rungon jäykisteis, eli pää pitkittäisjäykisteis ja veneen poikittaisjäykisteis, eikä useimmiten näissä laipioissa. Ja näiden lisäksi myös veneen lattiat on todella usein valmistettu kerrosrakenteesta. Vaneri on ydinaineena ihan järkyttävän hyvä materiaali. Se on jo itsessään todella hyvä jäykkyyden, ja sitten kun se laminoidaan molemmille puolille vielä kuitu, niin se rakente jäykkyydeksi tulee niin hyvä, että sitä on hankala millä muulla materiaalilla voittaa. Sen lisäksi vaneri on todella halpa. Se on helposti saatavilla ja sen työstäminen on todella helppoa. Lisäksi puu on siitä todella hyvä materiaali, että se imee itseensä tuota hartsia. Eli ihan sama millä hartsilla laminoidaan, niin tähän tarttuvuus on ihan äärettömän hyvä. Ja vielä tämän lisäksi, koska vaneri on itsessään jo kerrosrakenne, niin tämän puristuslujuus on ihan järjettömän hyvä. Ja veneessä on paljon kohteita, missä puristuslujuutta tarvitaan paljon. Esimerkiksi tämmöiset kilkkeet, mitkä kiinnitetään läpipulteilla veneen runkoon tai kanteen. Esimerkiksi knaapit, purjeveneestä löytyy maston rikausosat ja sitten tietysti peräpeili, mihin kiinnitetään veneen moottori tai vetolaite. Tämmöiset pultattavat kilkkeet täytyy aina pistää kovin kiinni suurella momentilla ja niihin tulee valtavia voimia. Ja se materiaali ei missään nimessä ole semmoinen, että se alkaa ajan kanssa antamaan periksi ja se kilke löystyy. Se ei ole kestävä rakenne pidemmän päällä. Mut puussa on sitten taas materiaalinen yksi todella huono ominaisuus. Se ei kestä vettä. Todella monet veneomistajat on kuulunut kauhutarinoa, missä veneen peräpeilin ydinvaneri on märäntynyt. Eli peräpeili on todella yleinen paikka tällä märäntymisellä. Siellä on ihan sama, onko sun perämoottori tai vetolaite kiinni, niin siellä on pultireikiä, mitkä on vedenpinnan alapuolella. Ja niihin ajan saatossa sitten se tiivistys alkaa pettämään ja sitten sinne rakenteeseen pääsee vettä. Samaten usein tulee vastaan nyt semmoisen yli 40 000 vanhoja purjeveneen, minkä kansirakenteessa on usein käytetty balsaa ydinaineena. Siellä on kansikilkkeet alkanut ajan saatossa sitten vuotamaan ja sinne balsaan päässyt vesi. Ja se on sitten syönyt itselleen tilaa siellä ja se puu on alkanut märäntymään sieltä kerrosrakenteen välistä. Ja se rakennehan menettää jäykkyyden ja kestävyyden täysin siinä kohtaa. Tässä on nyt hyvä esimerkki, että tänne rakenteeseen on päässyt joskus vettä. Ja nyt tämä ydinvaneri on täällä ihan kukkamulta. Ja sehän on menettänyt koko telinesillon jäykkyytensä. Ja tässä näkyy sitten lopputulos, mitä on tapahtunut. Koko perämoottori repeytynyt irti ja mennyt meren pohjaan. Tätä voidaan tietty ennaltaehkäistä sillä, että tehdään laadukas rakenne, että sinne ei pääse vettä. Kaikki kilkkeet irrotetaan muutamien vuosien välein ja tiivistetään uusiksi. Mutta sentään puu ei ole millään tavalla semmoinen materiaali, että se olisi ikuinen. Ja tämmöisen märäntyneen ydinaineen uusiminen täältä kerrosrakenteen välistä nyt, kun on valmis rakenne olemassa, niin sehän on ihan järjetön työ. Peräpeili voi olla vielä helppo, mutta jos puhutaan esimerkiksi koko veneen kannesta tai rungosta, että sieltä rakenteen välistä aletaan se ydinvaine uusimaan, niin se on työnä ihan järjetön. Mutta nyt eletään vuotta 2023. Markkinoilta löytyy 12-sylinterisiä 600-vuosia perämoottoreja sun muuta. Eli ollaan tultu eteenpäin. Mulla on tässä nyt kaksi vanerin palasta. Eipäs olekaan. Toinen on PVC-vaahto. No joo, eihän PVC-vaahtolevy mikään kovin uusi keksintö on, mutta todella monelle se tuntuu olevan ihan uusi asia niin kuin veneen rakennuksessa. Se on yksi yleisimmistä kysymyksistä, mitä mun noihin peräpeiliremonttivideoihin tulee, että mitä vaneria sinne kannattaa ydinaineeksi laittaa. Ja mä oon nyt koittanut kaikille sanoa, että sen ei välttämättä tarvi olla se vaneri. Että nykyään löytyy tämmösiä niin paljon parempiakin materiaaleja. Nää PVC-vaahtolevyt tätä video varten mulle tarjous kevyt rakentaa verkkokauppa, eli Kevra Oy. Mä homman heiltä aina kaikki mun lasikuitumateriaalit. Heillä on äärettömän asiakaspalvelu. Ja heidän valikoimassa tosiaan löytyy tämmöstä vähän stydimpääkin vaahtolevyä, mitä voi käyttää ydinaineena aika isoissakin projekteissa. Ja PVC-vaahtolevyn lisäksi heiltä löytyy myös PET-vaahtolevyä. Se PET-vaahtolevy on sitten taas tehty 100% kierrätetystä materiaalista, mikä on aika hienoa. Ja se on myös itsessään täysin kiertettävää. Mutta tässä videossa puhutaan tästä PVC-vaahtolevyystä ja vertaillaan sitä vähän tähän vaneriin. Näiden PVC-vaahtolevyjen jämäkkyys ilmoitetaan niiden kuutiopainona. Eli tässä on esimerkiksi tämmöinen vähän hepposempi vaahtolevy. Tämä on 60 kiloa per kuutio.
Sitten taas tämä on tämmöistä todella jämäkkää, mikä on 200 kiloa per kuutio. Ja tämä hepposempi on siis tämmöistä oikeinkin pehmeät. Tähän pystyy meisselillä painamaan ja helposti kuopan. Tätä ei ole tarkoittu minkään kestäviä rakenteisiin, mutta tämän kanssa voisi tehdä jotain pieniä komponentteja esimerkiksi veneen sisällä. Sitten taas tämä 200 kiloinen, tämä on todella stydikomaa. Tämä on vähän niin kuin kivikovaa, ihan niin kuin vanerikin. Oikeastaan vanerissa on näköjään painettu helpommin jäljen mitä tähän. Mut joo, vertaillaan näitä kahta. Eikä mulla on nyt molempia 15 milliä paksua. 15 milli paksu hapuvaneri ja 15 milli paksu 200 kiloa per kuutio PVC-vahtolevy. No vertaillaan sitten hiukan näiden lujuuksia. Otetaan ensimmäiseksi vaikka vetolujuus. Tämän hapuvanerin vetolujuus on 10,8 megapaskaali. Vaahdon on 5,07 megapaskaali. Eli vanerissa on yli tuplaten parempi vetolujuus. Sitten taas tiheys. Tämän vaahdon oli 300 kilogrammaa per kuutio. Vanerissa se on taas 460 kilogrammaa per kuutio. Eli vaneri on huomattavasti tiheämpää ja myös painavempaa. Ja sen takia näitä on vähän huono vertailla keskenään, mutta on sieltä vähän niin kuin rajummasta päästä, mitä näitä PVC-vahtoja on markkinoilla. Ja sen takia vertaillaan nyt tätä tähän vaneriin. Ja vaikka tuo vanerin vetolujuus parempi onkin kuin tämä PVC-vahdolla, niin molemmilla se on kuitenkin niin hyvä, että kun tämä kuitenkin käytetään ydinaineena siinä kerrosrakenteessa, niin toi harvoin luo mitä estoja, että minkä takia tätä ei voisi käyttää jossain tietyssä kohteessa. Mut sit se, mikä voi aiheuttaa ongelmia tämän vaahdon kanssa, ehkä, on puristuslujuus. Tän vanerin puristuslujuus on 10,8. Ja sit taas vaahdolla se on vaan 6,26. Ja tämän puristuslujun takia yleensä sanotaan, että jos esimerkiksi kannessa on tehty kerrosrakenne vaahdon kanssa, niin esimerkiksi knaapien kohdalla kannattaisi tehdä mieluummin niin, että sinne tulee single-laminaatti vähän paksumpana ja sinne taakse isot prikaat. Ja jos tämmöisiä pulttiliitoksia tekee tuon vahtokerrosrakenteen kanssa, niin sinne taustalle pitäisi pistää sitten vähän enemmän lasikuitua ja sen lisäksi isot prikat jakamaan sitä voimaa. Ja tosiaan peräpeileissähän niihin pultteihin tulee ihan valtavat voimat. Koko se perämoottorin paino ja työntövoima tulee yleensä vain 4 pultin kautta tänne peräpeiliin. Usein peräpeilin tänne taustallehan saa laitettu vaikka kuinka isot prikat ja korilaatat jakamaan sitä painoa. Mutta esimerkiksi tämän projektin kohdalla mä halusin käyttää vaneria, no tietysti kustannussyistä, mutta myös sen puristuslujuuden takia. Koska meillä on tässä nyt semmoinen tilanne, että sinne tulee vielä bräketti tonne perään. Eli se moottori tulee sen bräketin perään tonne 70 sentin päähän. Eli se moottorin paino tulee ihan järjettömän vipuvarren kanssa vielä tänne peräpeiliin. Jokainen ymmärtää, jos perämoottori tulisi perinteisellä tyyliin vaan tohon kiinni, mutta nyt se tulee 70 sentin päähän. Eli ne voimat, mitkä kohdistuu näihin pultteihin, niin ne on ihan valtavat. Puhumattakaan, kun meillä on vielä ihan järjettömän painava kone. 370 kiloa. Ja se bräketti, mikä tänne tulee, ja myös tämä peräpeili on tarkoitus tehdä niin vahvaksi, että sinne voi laittaa jopa 2 konetta joskus. Eikä niiden koneiden paino voi olla jopa yli 500 kiloa jossain kohtaa. Ja sit se bräketti ei kuitenkaan tule kovinkaan suuri olemaan. Eli se jakautuu aika pienelle alueelle se kaikki paine. Tietysti sinne saa pistettyä ehkä jopa 8 pulttia. Mut 8 pulttia pienellä alueella, niin ei niiden väliin jää mitään kauhean iso tilaa. Eikä mitään ihan valtavaa rosterikeikkoa tänne ei saa tehtyä. Vähänkään pienempien moottorien kanssa ja tommoseen normaalin asetukseen ei varmasti olisi mitään ongelmaa. Enkä tiedä, olisiko tänkään kanssa. Mut mä en ole niin hyvä lujuuslaskija, että mä saisin näistä sanoa, että onko toi oikeesti liian vähän. Niin nyt tehdään testi. Laminoidaan molempien päälle 7 kuitukerrosta. Tehdään siitä tommonen kerrosrakenne, mikä veneiden rungossakin on. Sen jälkeen porataan siihen reikä ja lähdetään kiristämään siihen pulttiin ja katsotaan joustaakse. Vai onko se ihan vaan tämmöstä turhaa pelkoa. Eli kumpaakin materiaalia laminoidaan molemmille puolille tämmönen setti. 450 grammanen katkokuitu, 600 grammanen rovinki, nelipuokki katkokuitu, 600 grammanen biaksiaali, nelipuokki katkokuitu, 600 grammanen rovinki ja lopuksi vielä nelipuokki katkokuitu. Tommoinen setti molemmin puolille, molempiin materiaaleihin. Joo, ei siinä muuta kuin kovetta ja hartsisekaa lähdetään lammaamaan. Ja ihan vaan tasa 1% nyt tässä kohtaa, kun tehdään 7 kerros, niin sitten tulee sen verran paksu, että muutos ottaa liikaa lämpöä. Ja molemmat täytyy imeyttää hartsilla niin laminointiin. Ronskisti vaan tähän aluksi. Vaneri ainakin imee sitä todella paljon. Vahto varmasti imee vähän kans sitä, kun siinä on kuitenkin huokoset, mihin se pääsee väleihin. Mutta ei missään nimessä niin paljon kuin toi vaneri. Ja yleensä kun näitä laminoita imeytys kannattaa tehdä ennen, ja sitten tekee toisen satsimin lähtee sitten laminoimat lasikutumattoi. Mut mä teen nyt niin hitaan satsia, kun mulla on toi pieni laminointi, mä voin rauhassa tässä odottaa, kun noi imeytetaan vaikka vartin verran, ja vasta sit lähden lammaamaan noit, kun noi kerrokset vetää tuohon päälle niin nopeasti sit. Nyt tämän ensin hyvä yli paukkumaan, huomen käännetään palikat ympäri ja tehdään sama homma toisella puolella. Joo, huomenta. Styrienin kärrys päätelle on paukkunut. Ja onkin. Sitten toinen puoli. Sitten leikataan siistit palaset molemmista ja lähdetään tekemään testejä.
Noi, nyt ne on leikattu samankokoiseksi palasiksi. Ja siinä näkyy, millainen kerrosrakenne on. Nyt olisi kiva, kun olisi semmoinen hydraulipressi. Olisi kiva kokeilla painaa keskelle ja katsoa, kuinka monta kiloa näihin vaatii painoa, että ne menee rikki. Koska tämä rakenne on tosiaan semmoinen, että tämä on todella jäykkä ja kestävä. Mutta se, mitä mä voin tehdä nyt on, että mä poran molempien keskelle reijän. Ja rupean kiristämään siihen tuommoista, katsotaan M10 tai M12 pulttia. Ja mä otan siihen vähän pienemmän prikaan, mitä normaalisti käytetään, koska tämä kuidun paksuskin on nyt vähän pienempi. Tai jossain tuommoisessa pienemmässä veneessä voi olla aika rajukin jo. Mutta tuommoisessa esimerkiksi tosapaatissa, niin siellä on peräpelipaksuus tuplata isompi mitä tämä. Mutta joo, reijät molempia ja mä lähden puristamaan siihen pulttiin ja mutteriin sitten tuommoisen momenttiavaimen kanssa. Ja katsotaan, että antaako tämä vahtunut enemmän periksi, mitä tuo vaneri. No nyt on 10 mm reikä keskelle ja 10 mm pultit molemmissa ja samankokoisilla prikoilla. Mä lähden tosta momenttiavaimen kanssa kiristämään ja katsotaan, antaako vahto enemmän periksi kuin vaneri. No nyt on molempien palikoiden pultit kiristetty tuommoisille kiintoavaimille. Käsikireydellä se muotti niin kuin tosi kireeksi. Mikä olisi semmoinen kireys, mihin mä ehkä itse jättäisin esimerkiksi tuommoisen perämoottorin asennuspultit. Ja minkään näköistä painaumaa ei näy vielä kummassakaan. Nyt on 70 newtonia molemmissa. Tuommoisen pitkän vipuvarren kanssa laitettu. Vieläkään ei näy mitään pientäkään painaumaa. Ja tosiaan missään nimessä mikään asennuspultti ei olisi näin kireellä, mutta mä koitan täällä isolla voimalla havainnollistaa sitä, että täällä voi roikkua nyt semmoinen yli 300 kiloinen perämoottori näiden pulttien varassa. Mikä luo sitten tänne vaahtoon huomattavasti suurempaa painetta. No niin, 100 newtonia on jo semmoinen voima, pitää ottaa isompi kiintoa vain. Nyt se lähtee molemmissa vähän painumaan. Tästä näkyy nyt, että vanerissa on prikka painunut jo sisällä. Ja myös vaahdossa on molemmissa aika saman verran. Nyt naksahti momenttia vain 140 newtonia molemmissa palasissa. Nyt alkaa vaahdon kohdalla näkymä, että se alkaa vähän vaalenemaan enemmän tuosta ympäriltä. Eli siellä tapahtuu vähän enemmän nyt puristumista kuin tässä vanerissa. Mutta aika pientä on vieläkin, tosiaan ihan valtavat voimat alkaa olemaan kyseessä. Joo, mulla on ruuipenkki, niin mä en saanut enempää voimaa pistetty noihin. Loppu voima kesken. Nyt mä laitan pulttipyssyn kiinni ja puristan sen kanssa molemmat niin kovin kiinni, kun se pulttipyssy jaksaa vetää. Noin. Nyt on ruuipin kanssa hakattu molemmat niin kerralla, kun se jaksaa vetää. Semmoisen puolikierrosta meni molemmat noin, vielä enemmäs. Ja nyt tästä näkee eron, eli vaahdossa pultti on semmoisen 2-3 milliä ylempää, eli se on mennyt 2-3 milliä syvemmällä, mitä tässä vanerissa. Eli kyllä niissä pieni ero on, mutta joo, kyllä se näyttää siitä, että vaikka tässä vaahdossa se puristuslujuus huomattavasti huonompi onkin kuin tuossa vanerissa, niin ei se kyllä kovin helpolla mitään ongelmia aiheuta. Tässä on nyt pieni prikkaakin vielä. Jos miettii, että veneen runkopaksuus on tätä huomattavasti paksumpi, ja siellä käytetään myös huomattavasti suurempi prikkoi, jolloin se paine levittyy huomattavasti suuremmalla alueella, niin ei kovin äkkiä tuu kyllä ongelmia vastaan. Tässä meidänkin vauhtiveneprojektissa, vaikka siinä on tulostua melkein 400 kiloinen kone ja sen bräketin perää, jolloin ne voimat on tietty valtavia. Mutta täällä on nyt lasikuidun paksuus ulkoa ja sisäpinnassa semmoinen melkein sentin verran. Ja niiden välissä on kaksi tuommoista ydinainen levyä. Se on niin huomattavasti paksumpi rakenne vielä mitä toi. Ja kyllä sinne aika valtavat prikat saisi laitettu. Niin en jaksa uskoa, että olisi tullut mitään ongelmia tässäkään projektissa. Vaikka olisi ton peräpelli nyt tehnyt tuolla 200 kilokuutioisella vaahdolla ton vanerin sijasta. Siinä on nyt pultit pois otettuna. Vaahdossa tosiaan toisella puolella näkyy vähän tuommoista enemmän valkoista, mitä tämän vanerin kohdalla on tapahtunut. Ja jos katsotaan tota vaneripalautus melkein ennalleen. Vaahdon kohdalla ihan pieni kuoppa jäi. Joo, täytyykö sanoa, että vaahto pärjäs kyllä huomattavasti paremmin, mitä mä kuvittelin. Mä jotenkin vähän pelkäsin, että se lähtee puristumaan, kun siihen pistää noin suuria voimia noin pienen prikan kanssa. Mut ihan äärettömän pientä oli. Lähes samoihin ton vanerin kanssa. Ja tää ei nyt millään tavalla ollut sit semmonen testi, minkä avulla teidän kannattaa valita, kumpaa te käytätte. Molemmissa on hyvät ja huonot puolensa. Tosiaan vanerissa on etuna se, että se on vähän jäykempää ja se on huomattavasti halvempaa. Sitten taas vaahtona on ihan valtava etuna se, että se on huomattavasti kevyempää. Ja sit se on vähän niinku märäntymätön rakenne. Ja vaikka sinne pääsis vähän kosteutta joskus, se ei haittaa. Ja kyllä mä sitä itse pidän isona myyntivalttina, jos jossain esimerkiksi myynti-ilmoituksessa lukee, että veneen rakentetta on tehty tämän vaahdon eikä vanerin kanssa, kun se on korjattu. Puhumattakaan uusista veneistä. Kyllä tuo vaneri vähän semmoista vanhanaikaista rupeaa olemaan. Joo, tosiaan niin pientä se nyt oli, että jos miettii, että tätä vaahtoa käyttäisi, niin ei siihen tarvitsisi pistää kuin ehkä muutama rättikerros enemmän, niin sitten se olisi vähän niin kuin samoiston puristuskestävyyden kanssakin, mitä tuo vaneri. Luultavasti tuun itsekin käyttämään nyt tulevissa projekteissa enemmän tuota vaahtoa tuon vanerin sijaan. Isot kiitokset, katsoit videoja. Nähdään taas seuraavalla pätkällä. Morjes!